vauva. Me valvottiin eilen Minin kanssa 9:30. Ja sitten hän nukkui 9. Olen erittäin kiitollinen. Yleensä me mennään Minin kanssa nukkua siis silleen joskus 8 aikaan. Mut mulla oli eilen duuni ja sit me oltiin himmas vasta 8:00. Me ei oltu syöty mitään, niin tuli sitten vähän valvottua. Joo, metsi tekee tää sämpylöi. Mä voin jakaa teille mun megalomaanisen herkullisen sämpyläreseptin. Trick is, mä käytän tähän aina kädenlämpöistä soijamaitoa. Mä en ikinä käytä kuivahiivaa. Käytä tuorehiivaa, se kohoo paremmin. Hiiva reagoi sokeriin, joten siirappia. Siirappi on paljon parempi kuin tavallinen sokeri. Se liukenee nopeammin siihen nesteeseen ja sit se aiheuttaa sen käymisreaktion nopeammin. Mä tunnen sen jo kasvan. Mä heitän sinne ensin 6 desiä jauhoja. Sitten mä annan sen nousta, koska mitä vähemmän siinä taikinassa on jauhoja, sitä kuohkeammin se nousee. Sit kun se on noussut, niin sit mä lisään sinne ne puuttuvat 4. Näin siitä tulee il perfetto. Mini! Meidän pitää mennä käymään postissa tänään. Mä oltiin eilen töissä, mut sit mulla jäi henkkarit, niin mä en voinut käydä postissa. Me siis ostettiin lautapelit.fi. Niin me ostettiin tämmönen kristallin tekosetti. Dew-kristallit. Nää oli 30. Kiva, tässä on vettä valunut kasveista. Toivottavasti se on vörtti. Mini maksoi tästä itse 10 €. Ja sitten mä maksoin siihen päälle 20. Miten sä siinä nykytät sun ohjelmin kanssa? Sä oot söpö. Mä nyt kekkuloin tässä ilman vaatteita. Mun pitäis värjätä mun hiukset. Mä sain Niasilta, joka teki mulle itse browliftin. Mä sain häneltä valennusaineita. Thank God. Blondor! Yhdistettynä keunen tinttaan. Eli laitetaan semmonen 1,5 kuppia. Mä en tiedä kuuluuko tätä ravistaa. Mä en siis tiedä hiusten värjäämisestä yhtään mitään. Tää on siis vähän jäänyt keltaiseksi vielä tästä päältä. Ei niinku mitenkään niinku kauheesti, mut siis silti silleen, että mä nyt haluan tästä vähän vaaleamman. Kaikki parturikampaajat voi sit laittaa silmänsä kiinni. Tää ei näytä sit kauhean nätiltä, kun mä läästin tän naamaani tän. Anteeksi, ei naamaani, vaan päähäni. Uff. Siis mä en tajua, miten te kaikki niin oikeasti voitte tehdä töitä näiden hajujen kanssa. Silleen joo, akryylinestekin haisee, mut Jesus Christ, se ei oikeasti polta sun sieraimia. Mulla on jopa mun kampaaja asiakkaat sanoi niinku, että herra jestas, että tostahan tuli oikeesti ihan hyvä maa. Niin, I know, kiitos. Se ei oikeesti näyttänyt pahalta viime värjäyksen jälkeen. Mut mä haluun siitä vähän vaaleamman vielä. Plus mä huomasin, että täältä sivusta nämä vauvahiukset jäi vähän tummemmiksi. Tää on tämmönen niinku vauhtimursu style, mikä mulla on. Ihan jees silleen tummasta ruskeesta mun mielestä. Sit mä annan tän olla oikeestaan sen ajan, mitä noi sämpylät nyt tuolla kohoo. Sitten mä laitan sen toisen värin, annan sen olla jonkun, I don't know, 5 minuuttia. Ja sit mä otan sen pois. Sit meillä on täydelliset kutrit. Mä teen Minille sormikiharat. Pölö! Mä teen sullekin kiharat, jos et mene pois tieltä. Ai siis, ajatteliks sä syödä oliivejakin leivän päällä vai? Ei, mulla ei leivän päällä vaan. Muuten vaan? Joo. Okei. Okay. Nää on siis tämmösiä ihan superpehmeitä. Koita. Mm. Onks ihanaa? Joo. Onks ne sun lemppareja? Joo. Mä voin laittaa teille tota no niin, koota sen mun reseptin tonne alle. Se on sama, minkä mä jaoin Snapchatissa. Mut mä voin silti laittaa sen tonne deskiin, niin sieltä löytää täydellisen sämpyläreseptin. Mulla meni leikkaa paprikaa. Paprikaa voin. Laita ne puoliksi. Sä oot kyllä mielenkiintoinen. Pakko sanoa. Mini 7V. Oliivileipä ja lempiruoka sushi ja intialainen. Mm. Mä oon nyt mun studiossa, mutta mä löysin mun armeijatakin tuolta kaapista. Ja koska nyt on kevät ja tarvitsee niinku tämmöistä vähän ohuempaa, niin mä otan tän nyt käyttöön. Tää näyttää ihan sikakivalta. Mulla on täällä itseasiassa Etan merch-paita alla, mutta kun tää on ihana, kun tää on niin pitkä, niin sit se menee tälleen hyvin tänne alle. Tykkään tästä niinku mustavalkoyhdistelmästä ja sitä armeijakuasi on tosi jees tässä. Plus, että kun on kierrätetty, niin se on aina plussaa. Tiedätkö mitä, baby? Me saatiin nämä yli vuosi sitten. Ja sä oot käyttänyt niitä sen koko ajan. Alkaas ne olla vähän pienet. Me lähdetään nyt käymään ulkona pölön kanssa. Kyllä. Ja sitten me käydään samalla postissa. Ihana, joku on tonne meidän naapuriin asentanut tommosen riippukeinun. Mitä? Se on tuolla tommonen riippukeinu, kato. Sitten niillä on narsisseja ja koko parveke täynnä, ne on taurinko.
Oo, ihanaa UV-säteilyä. Ai. Ah, oispä joo. Monet on Mini kehunut, että sulla on maailman paras tyyli. Jou, jou. Jou, jou, jou. Mä tein sen. Sain sen kannettua. Tää video on tehty tuoteyhteistyössä Junkyardin kanssa. Meillä on siis ollut nyt samat kengät käytössä yli vuoden kaikilla. Mulle tuli Weltschmerz ja mä halusin lopettaa niinku vaatteiden tilaamisen. Mä yritän nyt elää tästä lähtien pitkälti käytetyllä vaatteella, mutta kengät on jotain, mistä mä en suostu luopumaan. Nyt me saatiin koko porukalle uudet kengät. Minilläkin on noi Junkyardilta saadut Nike, niin ne on nyt liian pienet jo. Ja mulla on itselläni. Mä oon kävellyt mun kengät niin rikki, että ne sattuu kantapäihin. Mulla on jatkuvasti rakkuloit kantapäissä, kun se kenkä raapi mun kantapäätäni. Niin nyt on ihan kiva saada sit uudet kengät. Katsotaanko mitä täällä on. Minilläkin on nykyään kengän koko 34. Nää on sun. Kato miten hienot. Onks hienot? Joo. Ihan sairaan hienot. Air Force One. Siinä on Minin kenkä. Katos mitä siellä on. Mä haluan katsoa. Tykkääks sä niistä? Joo. Ne on kuule perinteiset superstarsit. Mulla oli tollaset kun mä olin lapsi. Mulla oli aina superstarsit. Siellä on sun susipaita. Tässä on pappale ja aurinkolasit. Mun mies kävi laserleikkauksessa. Nyt me sit vihdoin saatiin hänelle niinku oikeat aurinkolasit, missä on niinku ihan siis kunnon UV-suojat. Junkyardin löytyy myös kosmetiikkatuotteita. Tää Read You on Beauty Blenderin setting spray, jota mä oon kokeillut Britulla. Ja tää tekee semmoseksi tosi kuulaaksi ihon. Tää on tosi hyvä. Tiedätkö mitä pölö mun kengät jäljellä? Hän kestää. Oh man! Nää on ihan sikahienot Air Maxit. Mulla on tällä hetkellä tällaiset astetta kulahtaneemmat mustat Nikeit. Jumaleissön, miten hienot kengät. Siis niin hieno susipaita. Minni sai itse päättää. Hän löysi susipaidan sieltä. Meitsille toiset kengät. Oh, wow! Kato! Missä on pappa kengät? Mä kestän Nani Extrat. Siis nää on ihan sikahienot. Joo, ja tosiaan mun puolisolla on aina tämmösiä samanlaisia naikkeja. Nää on nyt mokkaa. Joo, mun puoliso preferoi niinku kangasta ja mokkaa. Ja nää on tämmöset tosi perinteiset naikit nyt. Hei baby, vaihdetaanko sun kengät? Haluutko nää valkoiset laittaa? Joo. Onko ne hyvät tolleen? Joo. Okei, hyvä. Mä tuun hakeen nää sitten kotiin joku toinen päivä, koska nyt mulla on koira ja Mini ei voi taluttaa pölyä koko ajan. Ettei pölyä sitten vetäisi. Haluaisin sovittaa millaiset nämä on nämä lasit. Nämä just sopivat mun puolisolle, koska hänellä on tosi leveät kasvot. Mulle nämä on snadisti isot naamaan, mikä on hämmentävää. Yleensä mun sopii kaikki aurinkolasit. Ennen kuin me lähdetään koirapuistoon, niin mä haluan kertoa teille, että kaikki linkit näihin tuotteisiin, mitä sä näit tällä videolla, ne löytyy tuolta deskistä videon alta. Mulla on myös alekoodi Junkyardille, jos sä haluat käydä shoppailemassa uusia kevätkenkiä. Se löytyy myöskin tuolta alta. Lähdetäänkö koirapuistoon? Puisto! Mulla on pool-kengät. Onko sun pool-kengät vai? Teillä on aivan ihana ilma. Mä oon niin onnellinen, että nyt on viikonloppuisin näin hyvä sää. Mun puolisokin kun lähti mökille, niin se on ihana, että siellä on niin hyvät ilmat, että siellä kehtaa olla. Pölö häiritsee, kun Mini meni leikkimään tonne leikkipuistoon ja sinne ei saa mennä koirien kanssa. Nyt se vahtii. Minne se Mini meni? Minne? Yes, kiitos. Tuntuu siltä, kun olisi kävellyt koko Helsingin ympäri. Pitäis oks saa tehdä ruokaa? Onneksi mulla on tuolla tollaan sitten pikaruoka. Nää on ihan sairaan hyviä. Näitä myydään ainakin K-supermarketissa tuolla Kampissa. Kasvipohjainen ravioli. Näitä on vaikea löytää. Niissä on yleensä aina juustoa. Mut siis sieniravioli. Ihan sika hyvää. Me rakastetaan sieniä Mininkaan. Mun pitäis siivoa tää meidän parveke, mut mä en oikein tiedä mitä mä teen. Tässä olisi tämmönen tila, mihin mä voisin laittaa mun taimihyllyn. Joo, mä laitan sen siihen. Mulla on
nyt vähän ongelma se, että mulla ei ole siis tarpeeksi ruukkuja, joten mulla on siis jotain vanhoja tölkkejä täällä, niin mä teen niihin reijät tonne pohjaan, että vesi pystyy valuun, niin liikaa vesi, ettei se ala homehtuu. Pystyy valuu sieltä pois ja sitten mä täytän sen tuolla kookoskuidulla ja sitten mä istutan sinne salaattiin, koska mä haluan lisää salaattia. Ja meidän salaateilla oli erittäin huono tuuri, kun laitoin ne liian aikaisin ulos. Olen idiootti, joten nyt lisää saldea. Mietin tässä, että pitäisikö katsoa, että jos löytyisi lisää noita tölkkejä vielä. Olette kysynyt, että mitä mulla täällä nyt on. Täältähän löytyy. En tiedä mitä kukkia, retiisiä, salaatti, jos ne nyt suostuu vielä kasvamaan. Tuolla on vielä joitain yksilöitä, jotka ei ottanut hirveästi itteensä. Basilikaa, vesimeloni, mansikka. Sitten apua, mitä täällä on. Tästä mä en tiedä, että varmaan vuorokokki tai jotain. Sitten tässä on ruohosipuli, persilia, mansikka, persilia, tilli. Tilli mä haluan lisää, mansikka, kukka. Persilia, paprika, tomaatti, paprika, chili, tomaatti, mikä on, paprika, basilika, mininkukka, ruohosipuli, joku kukka, ja sit tuossa on ne salaatit. Joo. Tässä ne siis oli. Mulla on tuolla vielä kukkia sisällä. Mulla ei ole nyt tilaa niille täällä. Mä yritän keksiä jonkun toisen säilytyssysteemin tähän. Tarvii tommosen toisen jonkun hyllyasian. Mä revin auki finni, mikä on väärin tehty, mutta en voinut. I couldn't help it. Mun tekis niin paljon mieli vaan olla tekemättä yhtään mitään. Mut kun mun pitäisi kuvata video, ja mä en jaksa. Mä tiedän, että kaikki on silleen, no älä sit kuvaa. Se on niin helppo juttu, kun mä haluan. Ja mä tiedän, että joko mä teen sen tänään, tai sitten mä kuvaan ja editoin sen huomenna, ja sit mulla menee koko huominen ihan niinku reisille. Kun musta tuntuu, että mä teen sen huomenna. Me ruvettiin käymään läpi tuota kristallintekosetin ohjeita ja Jeesus Kristus. Se ei ollut yhtään niin helppo juttu kuin mitä mä ajattelin. Plus, että siinä kestää tosi kauan ja ne aineet on tosi vaarallisia. Että siinä on oikeasti kemikaaleja. Mä nyt päätin, että mä en lähde tekemään niitä tänään yksin Minin kanssa, vaan odotan, että mun puoliso tulee tuolta mökiltä ja tehdään sit hänen kanssaan. Ei, kato, kello on taas 9:30. 9:30! Nyt pillit pois! Täällä on Minin vappupallo. Älä liikaa purista. Mä oon ihan synnyt, että mä en jaksa hakea jos mun kameraa tuolta. Onneksi mulla on uusi puhelin. Oi jestas, meitä on kaksi. Meitä on kaksi. Kammottavaksi! Maailma kaipaa pölytystä. Mulla on ollut aika pitkä viikko. Tää päivä, kun käveltiin niin paljon Mininkaan, niin tää päivä tuntuu jotenkin tosi rankaa. Siis kirjaimellisesti heti, jos mä alan puhumaan, niin mä alan haukottelee ihan hulluna. Mä haluan kiittää tosi lämpimästi Junkyardia meidän uusista hienoista popoista. Kaikki linkit noihin vaatteisiin löytyy tuolta deskistä, käy siellä tsekkaamassa. Mä haluan kiittää sua, kun sä katsoit tämän videon. Ota ihmeessä kanavatilaukseen, jos tykkäät katsoa tämmöstä lytöt hilpan pimppaa, ja me nähdään seuraavalla videolla.